Taiteiden yön avajaissanat lausuu meille Ylivieskan uusi kulttuurijohtaja Katriina Leppänen. Ole hyvä. Mukava nähdä teitä täällä tänään. Taiteiden yössä on pidetty muutaman vuoden paussi täällä Ylivieskan kaupungissa, mutta viime keväänä sitten tämä Lady Trio, Kati, Eija-Liisa ja Marita Öljymäki-Maarala ajattelivat, että eiköhän tuoda uudestaan Taiteiden yö tähän kaupunkiin. Taiteiden yö koostuu paikallisten kulttuuritoimijoiden, oppilaitosten, harrastajien, kolmannen sektorin taitajien sekä ammattilaisten yhteisponnistuksesta. Eli itse asiassa kaupunkilaiset tekevät kaupunkilaisille ihanan kulttuuri-illan kautta yön, josta saadaan nauttia ihan ilmaiseksi ja viihtyä viihteen ja taiteen parissa. Minusta tämä on tosi hienoa ja niin kuin olette lehdestä huomanneet, niin kattaushan on aivan mahtava tänään. Siellä on kaikenlaista tilaisuutta ja tapahtumaa ihan laidasta laitaan. On musiikkia, taidetta, tuliesitystä, tanssia, hartaampaa hetkeä kirkossa ja Suvannon kappelilla ja niin edelleen. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleiksi. Iloitaan ja nautitaan tästä hetkestä yhdessä näin ihanassa säässä vielä kaiken lisäksi.